Tietojen käsittelytiede. Hindi. Computer Vigyan. Hindi. Tietokone. Computer. Kannettava tietokone. Laptop. Taulutietokone. Tablet computer. Käyttöjärjestelmä. Prachalan tantra. Verkkoselain. Web browser. Internet. Antarjal. Verkkosivusto. Website. Sähköposti. E-mail. Animaatio. Animation. Algoritmi. Algorithm. Ohjelmointikieli. Programming bhasha. Konekieli. Machine bhasha. Ohjelmointikielen kääntäjä. Anubhashak. Tietokoneverkko. Computer network. Palvelin. Server. Tietokanta. Database. Tietokonelaitteisto. Hardware. Ohjelmisto. Software. Mikroprosessori. Microprocessor. Hiiri. Mouse. Näppäimistö. Kunjipatel. Tietokonenäyttö. Computer monitor. Tulostin. Printer. Levyke. Floppy disk. Tietokonevirus. Computer virus. Virustorjunta. Antivirus software. Tietokoneohjelma. Computer program. Virtuaalitodellisuus. Abhasi vastavikta. Muista tilata kanavamme. Hamari channel ko subscribe karna na bhoolein.